Arvoisa kokouksen puheenjohtaja, arvoisa puheenjohtaja Sanna, hyvä puoluekokous, väki, bästa kamrater, hyvät ystävät. Täytyy sanoa, että tuli vähän jopa tunteet pintaan, kun näin tämän videon, joka puoluetoimisto yllätykseksi oli valmistanut. Mun päällimmäinen tunne on se, että on tosi hienoa olla tänään täällä kanssanne. SDP:n puoluekokouksessa omien joukossa punaisten kukkien äärellä. Eli kiitos mahdollisuudesta tulla tervehtimään puoluekokousta Euroopan komissaarin roolissa. Ja oli myös mahtava nähdä nuo kuvat itse asiassa tuossa seinällä, koska se jollain lailla nosti pintaan tietenkin hyvin paljon tunteita, mutta myöskin monia muistoja. Se palautti mieleen monia muistoja yhteisestä työstä. Rohkenen sanoa, hyvät ystävät, toverit, että se on ollut työtä yhteisen ihmisyyden puolesta. Ihmisarvon, ihmisoikeuksien ja myöskin yhteisvastuun puolesta. Kun lähdin 27-vuotiaana nuorena opettajana ensimmäistä kertaa eduskuntavaaliehdokkaaksi maakunnasta, josta koskaan ei ollut valittu mistään puolueesta kansanedustajaksi naista, niin mun motto oli ihminen ennen kaikkea. Ja mä koen hyvin vahvasti myös nykyisessä työssäni, että samalla rauhan, oikeudenmukaisuuden ja luomakunnan eheyden asialla olen edelleen ja tietenkin myös yhdessä teidän kanssa, hyvät toverit. Mun mielestä nämä kuvat myöskin ehkä osoittaa sen ja osoitti sen, että demokratiaa ei pidä pelätä. Vastatuulta ei pidä säikähtää. Pitää luottaa omiin arvoihinsa ja myöskin määrätietoisesti, sisukkaasti puolustaa niitä omia arvoja. Ja tästä minua myös viime aikoina muistutti presidentti Tarja Halonen, joka itse asiassa kertoi ensimmäisistä presidentin vaaleista. Hän ei ollut tuolloin Gallup-kärjessä, ei kesällä eikä myöskään syksyllä, mutta hän hyvin sitkeästi hoiti EU-puheenjohtajuuskautta ja samaan aikaan myöskin puolusti omia arvojaan. Ja lopputuloksen me tiedämme. Hyvät ystävät, nykyisessä EU:n kansainvälisten kumppanuuksien komissaarin tehtävässä olen kiertänyt niin Eurooppaa, Aasiaa, Afrikkaa kuin Amerikkaakin. Olen tavannut presidenttejä ja yritysjohtajia, kansalaisia ja paljon, erityisen paljon nuoria. Voin vakuuttaa teille, että Suomi tunnetaan edistyksellisen politiikan maana. Meitä on katsottu ihaillen. Eräässä Väli-Amerikan valtiossa istuin tapaamisessa maan ulkoministerin kanssa. Ja siinä kun hetken aikaa oltiin rupateltu small talkia, jos näin voi sanoa, niin sitten hän sanoi, että saanko kysyä sinulta yhtä asiaa. Mä sanoin, totta kai, tunnetko pääministeri Sanna Marinin? Ja vastasin siihen sitten, että kyllä minä hänet tunnen. Ja sitten kävi ilmi, kun jatkoimme keskustelua, että ulkoministeri seurasi Sannaa Instagramissa hyvin aktiivisesti. Viime vuosina Suomi onkin näyttäytynyt mahdollisuuksien tasa-arvon edelläkävijänä ja myöskin toimivan eurooppalaisen demokratian mallimaan. Ja minusta tästä meidän suomalaisten tulee olla myöskin ylpeitä. Ja tietenkin me toivomme, että Suomen maakuva pysyisi samanlaisena myös tulevaisuudessa. Suomen EU-komissaarina puhun tänään Euroopasta, eurooppalaisista arvoista ja ihmiskäsityksestä, Suomen EU-jäsenyydestä ja eurooppalaisen työn kilpailukyvystä, joiden varaan suomalaisen yhteiskunnan menestys rakentuu myös tulevaisuudessa. Europa är vårt hem,
Därför talar jag om europeiska värden, Finlands EU-medlemskap och Europas konkurrenskraft som grundar för positiv framtid för Finland. Hyvät ystävät, Suomen suunta nojaa eurooppalaisiin arvoihin ja ihmiskäsitykseen. Euroopan kirkoissa on vuosisatoja saarnattu yhteisestä ihmisyydestä. Sen myötä Eurooppaan on juurtunut ihmiskäsitys, jossa jokainen ihminen on arvokas, jossa kaikilla on yhtäläiset ihmisoikeudet ja jossa meillä on lähimmäisvastuuta koko ihmiskunnasta. Suomessakin hyvinvointiyhteiskunta on rakennettu tämän ihmiskäsityksen varassa. Kaikkien puolustaminen on usein ollut heikomman puolelle asettumista, kuten lapsen suojelua, nuoren työllistämistä, vammaisen tukemista, vanhuksen hoitamista, naisen voimaannuttamista, vähemmistöjen puolustamista ja työntekijän arvostamista. Ihmisarvo. Ihmisarvo, ihmisoikeudet, kansakunnan eheys ja kansainvälinen yhteisvastuu on pidettävä jatkossakin arvojohtajuutemme perustana. Hyvät ystävät, Suomen kansainvälinen asema nojaa EU-jäsenyyteen. Keskeisin Suomen kansainvälistä asemaa määrittävä tekijä on Euroopan unionin jäsenyys, jonka puolustamiseen tarvitaan poliittista johtajuutta. EU-jäsenmaana meidät nähdään osana länttä ja osana eurooppalaista arvoyhteisöä. EU on geopoliittinen toimija maailmanlaajuisesti ja Suomen keskeisin väline vaikuttaa niin lähialueisiinsa kuin globaaleihin kysymyksiin. Vihreä ja digitaalinen siirtymä on EU:n kansainvälistä johtajuutta, joka heijastuu ulkopolitiikkamme maailmanlaajuisesti. Turvallisuudessa EU-toimet täydentävät eurooppalaista puolustusratkaisua, joka on NATO. EU:n päättämät pakotteet ovat lännen keskeisin väline pyrkiä vaikuttamaan Venäjän hyökkäyssodan lopettamiseen Ukrainassa. On totta, että EU-politiikan johtaminen on valtioneuvoston työtä, mutta sitoutuminen perustuslaissa säädettyyn EU-jäsenyyteen kuuluu kaikille valtiollisille instituutioille. Hyvät ystävät, Suomen hyvinvointi nojaa suomalaiseen työhön ja eurooppalaiseen kilpailukykyyn. Suomen hyvinvointivaltio on rakennettu työtä tehden ja kaikkea työntekoa arvostaen. Laajaa työllisyyttä on edistetty panostamalla kaikkien kansalaisten osaamiseen, elinkeinoelämän toimintamahdollisuuksiin ja sopimisen kulttuuriin, jolla on ylläpidetty työmarkkinoiden vakautta. On kehitetty tuotteita ja palveluita, joille on kysyntää myös rajojemme ulkopuolella. Suomalaisen työn tuotteiden kilpailukykyä rakennetaan eurooppalaisessa yhteistyössä. Eurooppalaisten sisämarkkinoiden toimivuus on suomalaisen elinkeinoelämän ja suomalaisten työllisyyden kannalta elintärkeää. Samoin EU:n aktiivinen kauppapolitiikka on välttämätöntä eurooppalaisten ja suomalaisten tuotteiden ja palveluiden viennin edistämisessä. Toki myös Suomen oman ulkopolitiikan tulee tukea suomalaisyritysten vientiä ja kansainvälistymistä. Tätä taustaa vasten on vaikea ymmärtää, että jotkut edelleen Suomessa flirttailevat Suomen EU-jäsenyydellä, EU-erolla. Minä uskon, jäsenyydellä toki voidaankin flirttailla, mutta EU-erolla, ja tämä on vakava asia, koska ajatus siitä, että vaikka tänä päivänä EU-ero ei olisikaan ikään kuin Suomen etu, mutta tulevaisuudessa pitkällä aikavälillä EU-ero olisi jollain lailla Suomen etu, tämä ajatus on väärä ja myrkyllinen. Minä uskon siihen, hyvät ystävät ja toverit, että vahva Euroopan unioni on Suomelle paras paikka, ja Suomen pitää toimia myöskin vahvan Euroopan puolesta. Hyvät ystävät, Suomen kesä oli jälleen hieno.
Sain kokea sitä kaikkiaan 15 eri maakunnassa. Kävin monia keskusteluja kansalaisten parissa niin Aurajoen kuin Saimaan rannoilla, niin Karjalan vaaroilla kuin Lapin tuntureilla. Ja kaikista näistä tapaamisista nousi yksi teema ylitse muiden. Keskenäisen kunnioituksen ja luottamuksen vaaliminen. Luottamus on ollut Suomen kiistaton menestystekijä. Suomi jakaantui sisällissodassa. Me menetimme vuosikausiksi keskenäisen kunnioituksen ja kyvyn nähdä toisemme ihmisinä. Talvisodassa löysimme sen kyvyn uudestaan. Ulkoisen uhan edessä huomasimme tarvitsemamme toisiamme. Tunnistimme ihmisyyttä, koimme veljeyttä ja sisaruutta. Sodan jälkeen kanavoimme sen yhteisöllisen voiman tulevaisuuteen ja unelmiin. Tuloksena on ainutlaatuinen pohjoismainen hyvinvointivaltio, jota niin moni maa kadehtii. Näen tämän hetken Suomessa luottamusta rikkovaa dynamiikkaa. Poliittisen keskustelun polarisaatio nakertaa ihmisten keskenäistä kunnioitusta. Maahanmuuttajaa saatetaan solvata syntyperänsä vuoksi. Uskonnollista pukeutumista ja puhetta vaaditaan piiloon. Vähemmistöön kuuluvaa saatetaan kiusata sen vuoksi, ketä hän rakastaa. Rauhanaktivistia saatetaan vaientaa sinisilmäisen leimalla. Pienituloista saatetaan vähätellä laiskan leimalla. Tämä ei ole minun Suomeni, tämä ei ole meidän Suomemme. Hyvät ystävät, toverit, kansakuntaa tulee koota yhteen. Kansakunnan eheyttä tulee vaalia. Valtioelimillä ja niissä toimivilla on oma rooli keskeisen kunnioituksen rakentamisessa. Medialla ja kansalaisilla on oma vastuunsa luottamuksen ilmapiiristä. Erinäköiset ja eri tavalla ajattelevat suomalaiset tulee koota sen ympärille, mikä meitä yhdistää. Toki meitä yhdistää ulkoiset uhkakuvat niin turvallisuudessa kuin taloudessa. Toivon, että löydämme kuitenkin myös myönteistä yhteisyyttä, jonka varassa voimme rakentaa tulevaisuutta. Uskon, että suomalaisten yhteisyyttä löytyy arvopohjaisesta ulkopolitiikasta, joka sitoutuu Eurooppaan, joka sitoutuu monenkeskiseen yhteistyöhön ja joka edistää demokratiaa, oikeusvaltiota, ihmisoikeuksia ja yhteistyövaraista turvallisuutta. Nämä arvot kaipaavat tässä maailmassa tänään puolustajaa. Uskon, että suomalaista yhteisyyttä löytyy hyvinvointivaltiosta, jossa tunnistetaan jokaisen ihmisen ainutlaatuinen arvo, jossa pidetään kaikista huolta, jonka talous on kunnossa ja jossa työntekoa arvostetaan. Nämä ovat vasemmistoon liittyviä hyveitä, mutta ne ovat osa kaikkien suomalaisten sielunmaisemaa. Ne voivat yhdistää meidät korjaamaan sen, mikä nyt on osin rikki. Hyvät toverit, ihmisarvo. Ihmisarvo tarvitsee puolustajia. Tähän työhön koen kutsumusta ja paloa niin Euroopassa kuin Suomessa. Ja tätä työtä, toverit, me tulemme tekemään yhdessä. Kiitos paljon ja hyvää puoluekokousta.